Brrrr. Hei Viljami, mä sain näis ES-huuruissa idean. Voidaan mennä kauppaan hommiin, sit voidaan ottaa vähän ilmasta ES-sää. Epin juttu mage. Moi, voidaanko me tulla tänne tänään tekee vähän hommia, voitais vaikka kantaa noita ES-tölkkejä. No joo, menkää sit vaan tonne ES-osastolle, koittakaa olla varovaisia, muistakaa että ES on kultaa. Loläks te mage miedi jos fobba ois täällä, _DDD. Jos fobba ois missä. Viljami, tiedätkö mä daisin Gusta housuun. No niin pojat, varmaan parempi soittaa teidän vanhemmillenne ja pistää teidät vuoden kodiarestiin. Mage nyt dai ei koskaan. Epic fail fobba. Kuulkaas Jonnet, nyt sududitte minuuden teolla. Osuinkohan kehenkään? Shit.